No niin, mä esitän katkelman Rosa Liksomin romaanista Yhden yön pysäkki. Mulla on ongelmia. Some troubles. Mä en tajua, onko mun päässä sittenkin jotain vikaa. Onko se vika sittenkin tässä hemmetin todellisuudessa? Is this reality? Kato, kun toisinaan mulle tulee sellaisia päiviä, että mä pelkään aivan mielettömästi tätä maata. Ja näitä ihmisiä. Saattaa mennä vuorokausiakin ennen kuin mä uskallan ummistaa silmäni siellä mun luukussa. Mä hikoilenkin niinku sademetsissä. Mut sit taas toisinaan. Ei mitään ongelmaa. No problem. Chillaa rennosti kaupungilla. Eikä mikään tuota ongelmaa. Aina joskus iskee vaan kalloon sellainen fiilis, että nää nappaa mut ja heittää mut Siperiaan. Kyllä sä tiedät sen. You know. Se kylmä kaappi tuolla ylhäällä. Mä en kestä siellä päivääkään. Kuolisin pois. Eikä kukaan osaisi edes kaivata.